Moi vaan kaikille, mä teen nyt meikäläisen ensimmäisen Pokemon Go-videon. Ihan ensimmäiseksi mä oon 14 levelillä. Ja leveleitä tulee tällä hetkellä tosi hitaasti, koska enemmän expaa tarvii. Sitten mä oon kävellyt 79,7 kilometriä. Ja mä oon napannut 273 Pokemonia. Aika kova määrä. Ja sitten mun kovimmat Pokemonit näyttää tällä hetkellä tälle. Siinä on meikäläisen kärkikuusikko. Siinä on Vaporeonit. Ouch. Vähän rintaasta. Sitten Flareoni, Hypno, Likitankki. Sitten tuossa on nuo. Okei. Mä näytän vähän mun Insensi-statsiakin. Tai siis iteni. Mulla on 13 Pokepallia ja mä meinaan keskiviikkona ehkä lähteä vähän hunttailemaan. Ja nyt en oikein pysty, kun on vähän kipeä. Okei, eli jos tykkäsitte, niin painakaa peukkua ja me nähdään tulevissa videoissa.